Se on Miika tässä, moro. Matti kuvaa tämmösen leikkimielisen kotitreeniohjelman sinne sohvelle makoilujen sijaan. Eiköhän lähetä tuonne molkkariin ja ruvetaan hommiin. Let's go! No niin, tässä videossa kyseessä tämmönen pro-voima, mitä me teetään meidän voimistelusalilla aikuisille sekä myös jumppareille. Ekana liikkeenä meillä tulee niin sanottu parille läpy, mutta tässä videossa käytetään lelua, eli lelulle läpy. Liikkeen voit tehdä helpotettuna polvet maassa tai sitten vaihtoehtoisesti normipunnerusasennossa. Ja toistomäärät 5-10 per käsi. Seuraavan meillä on pro-vatsat, annetaan nyrkkikympit lelulle 10 kertaa ylös ja sitten vielä 5 kertaa molemmilla käsillä on meikäläisen toistomäärät. Sitten siirrytään selkäliikkeen pariin. Meillä olisi täällä näin leijonakulmas selät. Nostetaan ylös aluksi 10-20 kertaa ja siihen perään pito 10 sekkaa. Kylkiläpyt kyseessä. Nostetaan ylös taas 10-20 kertaa perään. Voi tehdä myös pidon ja toistetaan molemmilla kyljillä. Seuraavana vuorossa matrix-reidet käydään 10 kertaa niin alhaalla kuin päästään. Eskimo-pusu jarrutetaan takareisilla alas mentäessä ja avustetaan ylös tultaessa toistoja 10 kappaletta. Vuoristorata saksataan lelulla jalkojen ympäri 10-20 kertaa per jalka. Joo, tää ei kuulu kyllä tähän. Se on moro.